tää on just mun tuuri ja niin kun meidän piti mennä kavereiden kanssa vappupiknikille, niin tietty alkaa ulkona satamaan lunta. Ei oo todellista. Aada, hei, se on vaan läppä, että vappuna sataa lunta. Meillä on täällä poppari. Yes. Sitten on köksejä. Yes. Ja sitten on vielä lisää sipsejä ja poppareita. Nyt on nyt hyvää vappua. Tyypit, meilläkin on täällä hyvä vappu. Simaanhan kuuluu rusinat. Jotkut saattaa olla eri mieltä, mutta mä ainakin aina vappuna laitan rusinoita mun simaan. Siis, eiks toi nyt mene vähän niinku pilalle toi sima, koska ei se kuitenkaan mitään klökiä oo. Et nyt sä vaan laitat ne tolleen kellumaan. Ei kun, siis mä otin ihan omat rusinat mukaan ja sit sillä just jälkikäteen laitetaan siihen. Mulla ei siitä tarvi laittaa. Mä oon tuolla allergeen. Mulle vähän vähemmän vaan. Vielä muutama kyllä. Kippis! No ihan hyvää. Mä osaan muuten tehdä aika paljon tällaisia niin kuin ilmapalloeläimiä. Muun muassa mä voisin nyt seuraavaksi tehdä vaikka flamingon ja sen jälkeen vaikka apina ja sit vaikka koira ja tällaista. Arona! Mä osata sillä mua. Sittenhän pitkä. Nää ensimmäiset on yleensä vähän tällaisia. Apua nyt pois musta! Hei, se on sama värinen kuin paita. Sekin meni siihen. Aaron on maailman huonoin ilmapallojen puhaltaja ja tekijä, koska se on boksauttanut jo 2, rikkonut 2, nyt lähtee 3. Ei! Nyt kaatu juomat! Voitko osoittaa jotain muuta kuin mua? Siis kun eihän toi Aaron edes osaa tehdä noita ilmapalloeläimiä. Siis se vaan boksauttelee noita, niin ei tää olisi yhtään kivaa. Ja pian varmaan kun naapuritkin valittamaan tuota hirveet meteliä, joka tosta lähtee. Ja nyt tuli just lisää sotkua. Kattokaa. Eikä kukaan muu piittaa niinku sotkusta. Kuitenkin minä joudun nämä siivoamaan. Aada, hei, se oli vaan läppää. Kato, nyt on vappu, pitää vähän juhlia. Ja hei, sullakin aika hieno toi sun vappulasit. Niin siis, nää on ihan mun oikeet lasit. Anteeks, Ade. Ei mun ollut tarkoitus. Noi on oikeesti tosi hienot lasit. Mutta karkki. Tossa on sun paidan värinen karkki. Kiitos. Elo, suoki. Suoki. Nyt lähenee. Tässä on tämmönen koira kummis. No voi kiitos Aaron. Hei, nyt. Hei, tässä on vielä noin. No niin, nytten suurelle yleisölle, mikä on koiran nimi? Musti. Tässä Musti. Hyvää vappua.